katoahan tänne tuli joku. No, otetaan se pois. Näitä tulee varmaan tänään nyt aika monta tämmöstä näitä. Pöistäkää nää vastaan, muuta vastaavaa. Green screen ja green ja screen. Niin ei näillä ainakaan vielä. Ei nää vielä ainakaan. Tiedä missä ne on. Mies lapsi. Kiitos Jyrki. Olen saanut taas nimen. Ja on se iso mies täällä itkeä. Voi. Iso lapsi. Oi, Kasper heitti, sä haukut muita ihmisiä, jolle he eivät voi tehdä mitään, paitaveihanki elämä. Itse asiassa Kasper, niillä vois hakea töitä, jos se ei vaan haluais. Mut kun se ei halua hakea töitä, sille se vois tehdä jotain, ihan yksinkertaisesti. Hän vois hakea töitä. Mistä mä oon monta kertaa sanonut, että miksei se hae töitä. Sille se voi tehdä. Ja osaa se lukee ihan hyvin. Silloin kun se haluaa lukea kunnolla, niin se lukee hyvin. Ei mitään ongelmaa. Kato, vamanen. Niillä on haukkuja. Vamanen. Aika mielenkiintoinen sana. Vamanen. No niin. Jyrki sanoi, että mä oon partavauva. No kiva. Uusi nimitys taas. Oksettava pappa. Uusi nimitys taas. Oksettava pappa. Mutta tiedättekö se mitä? Jos mä oon niin oksettava pappa, niin ei tarvii katsoa. Ei oo pakko katsoa, voi mennä pois. Keskiään kriisi vai miesvauva? Vauva kahdella vielä. Vauva. Joo, mulla on kauheat kriisi, mulla on kauheat ongelmat. Mä oon niin pulassa kaikkien kanssa. 2-1 alkaa. Seppo, kyllä on tullut sun videolla muuten dislikeja nää sun 10 fanit ja ylilaudan Jonne dislikeja niin pirjusti. Miksi tuolla lukee paljon viesti poistettu? Mitä siinä lukee? Siinä luki, että poista kanavassa. Siinä luki sillä lailla. Onko se sun ongelma, jos ei hae töitä? Mut siitä voi kommentoida. Niin. Jotkut ihannoi sitä kaveria, että vitsi niillä on ihana mahtava. Niin se on semmonen, joka elää niinku valtion rahoilla. Ei tuota mitään valtiolle, ei edes yritä tuottaa valtiolle mitään. Ei yritä hakea töitä, ei mitään tämmöstä. Eikä kenenkään ole pakko mennä töihin, valintojen maailma, jokainen saa viettää elämänsä kuten itse haluaa. Niin Roope, oot sä sitä mieltä, että se on hieno homma, että hän on työtön? Hän sanoo, että kun tullaan tarjolle hänelle töitä, niin hän kyllä menee töihin. No silloin on aika paljon tarjottu eri töitä. Sitten se sanoo, että painakaa se mol.fi sinne, missä ei päivä paista. Valittaa, että työläisillä on raha. No niin. Ja hän on sitä mieltä, että rikkaiden pitäisi antaa hänelle rahaa. Koska hän makaa siellä kotona tai nykyään teltassa, niin hänelle pitäisi maksaa rahaa siitä. Antakaa sille niilolle enemmän rahaa. Että ne rikkaat, ketkä käy töissä, niin ne voi laittaa lisää rahaa. Niiltä rikkailta pitää ottaa pois, ketkä on ansainnut omat rahansa ja antaa niilolle sitä rahaa. Niinkö? Sekö on oikein? Eli ihannoidaan sitä, että joku makaa kotona, ei käy töissä, ei edes yritä hakea töitä, ja se haluaa lisää rahaa. Niin sittenhän tulee lisää näitä, jotka haluaa maata siellä kotona. Niin sitten on muutama rikas, jotka kustantaa näille, että muut saa loisia kotona. Yes. Live ees kunnolla alkanut, niin Juha meni jo tunteisiin. Oletko mielessäsi kiusaaja? En.